lähtikö juoksemaan meidän eteen. Ei ainakaan minun takana näy ketään. Niin. Eikä minun edessä. Äijä, sinun vieressä kävele. 2. Sinun Suunta. vieressä. Meidän välissä. Näen. Ammutan. Vittu. Ammutanko? Näin. Juostaan. Se on elossa vielä. Ihan. Joo, mennään. Nyt kuoli. Hyvä. Vittu, jännittää. Nyt pitäisikö... Joo, meidän pitää vaan juosta nyt. Juoksee vaan. Voidaan välittää enää noista ampujista. Joko kuollaan tai ei kuolla. Joo. Ei oo Aika vaan. hyvin on tappu. Joo. Run Forest. Vittu se oikeesti juoksi sinun päälle, se ei nähnyt sinua. Juoksi mä konttisin, niin se ei nähnyt mua. Ei sillä ollut mitään toivoa nähdä. Minä otin aset pois ja nyt vaan juosta. Tästä se on. On muuten vähän juostu military baseista asti tänne No niin. Gatkaan. Ilman Alaan. alta. Me kerätään. Otetaan vähän damagea ehkä, mut kädet. Ovet auki. Aseet käteen ja tän laatikon taa piiloon. Joo. Alueella. Tässä hetki. Huh. Onko sulla Ei oo mitään. yksi first aid kit? Hei mutta äijä. mä en- Westi. 2. Yes. Huomaat. Joo. Ne näkivät meidät ensin. Miksi ne